No niin, tervetuloa live-kommentaarin pariin. Tällä kertaa pelataan taas CSK-komppia Dustis. Tällä kertaa mä rankin Gold Nova Master. Joo, saa nähdä nyt sit mitä tästä tulee. Pari kertaa Dustis pelannut aikaisemmin ja tuntui ihan hyvältä mokkeltu. Tällä kertaa pelaan taas vaihteeksi yksi ja näyttäis näkyy neljän partis. Vissi suomalaisia oleva. Joo, siis en nähnyt vittu yhtään vihollista. Näköjään oma tosta jo tällä kierroksella vitusti kaikki. No, entä osta? Nice, kolme tappaa. Ei kun 20 hitti vaan perkele. Musta taas tosta AVP ja Kevlaria helmetti, eiköhän tästä jotain tuu. Mikä vitu Augi-tiimi mulla? Kolme Augia M4. Vittu ku toi oma pomppi edes. Missköhän viimeinen? Vois mennä tonne pammiin kohti. Vittu piti liikkua ampuessa sit. Vittu nolla ja yksi hyvin menee, GG vittu. Let's go, people. No, eiköhän tästä nyt kuitenkin sit jotain tuu, toivottavasti. Veikkaan, että nää omat on Teamspeakista jotain.
No ja vittu siitä kaksi vihollista, fuck yeah. Kyllä tää tästä lähtee vielä. Kyllä vittu mennä seuraavalla kerroksella vähän katsoa tuota tunnelia. Vittu, eikö sen tee muuta kuin rushaa vittu tuolla tunnelissa? No mä tuun tähän istuun ensi kerran. Päässä niputtelen niitä sit. Harrastoja. Mitä vittuun ne haluu kikkaa niitten tiimiin jakaa? Häh? The fuck? Näyttää logiikka on kyllä vissiin sit niin täydellinen. We're wasting time. Let's go. Ja nyt kun ne ei sit vittu tuu sieltä. Sieltä kuuluu askeleet mukavasti. No, eiköhän mä taas sitten mene takas tonne vituaalle. Ei näyttänyt olevan tuolla ketään. Tällais tästä, jos oli jollekin AVP, sieltä kuten kiinnostaa. No, aina ei voi mennä täydellisesti. Ne on vittu 5 ja 2, no ihan ok.
oli sit vittu assisti mulle. Siis milläköhän pistoolella mä itse vetäis hyvin. Let's go, people! Joo, antaa. Ei vittu kyllä, ei. No. Mitä vittu siellä on jo botti? Vittu kun ei ollu varma, että onko se vihollinen vai ei, niin ei viittynyt heti ampua. Jäiks ne nyt vittu käppä spawnilleensa ihan oikeesti? Oho vittu, siinä olikin, ei jäänykkään. Toi aimi. Nice, vittu siitä vaan spreija. Oho. Tyhjä pullo, seuraavaa. Oho. Nyt menee kyllä taas huonosti. Onkohan mulle eniten kuolemia? Mitä ei oo? Toistaiseks väitä? Varmaa. Okei, vittu nää kaksi ekaa vittu vaan biistaa. Tää ei taida kyllä kauhean pitkä peli olla.